Karam 17 vuotta, Dima 11 vuotta, Hassam 8 vuotta. He saivat mahdollisuuden elää. Heidät evakuoitiin Gazasta Jordaniaan, missä he ovat saaneet hoitoa sairaalassamme. Tällä hetkellä Gazassa on 15 600 potilasta, joiden hoitaminen siellä ei ole mahdollista. Heistä 3 800 on lapsia. Israel on tuhannut Gazan terveydenhuoltojärjestelmän lähes kokonaan. Yksikään sairaala ei ole täysin toimintakunnossa. Nämä potilaat eivät voi odottaa Gazan terveydenhuollon jälleenrakennusta. Useat yliopistolliset sairaalat Suomessa ovat kertoneet voivansa ottaa Gazasta evakuoitavia potilaita hoidettavaksi. Suomi ei ole kuitenkaan ottanut vastaan yhtään. Tätä ei voi puolustella mitenkään. Suomessa on kokemusta potilasevakuoinneista sekä toimiva terveydenhuoltojärjestelmä. Toimettomuus ei ole vaihtoehto. Allekirjoita vetoomus ja vaadi kanssamme, että Suomen hallitus sitoutuu vastaanottamaan Gazasta evakuoitavia potilaita.